Deadline, joku hobbyvaarassa, fucking ass. Mä puhun sohvalla. Aikataulu on ollut vähän mitä on, että vaikea tätä nyt tälleen niin kuin tästä enää pelastaa, että tästä pitää nyt saada kaikki irti näistä muutamasta päivästä, mitä meillä on, niin sen takia olisi tosi tärkeää, että ennen kuin tullaan scrimeihin, että kaikki saa sen niin kuin varmuuden alle, että niin kuin ei tuhlata pelejä. Ja sit sä Flame mua mun sarakasta. Niin, se on ihan tähän. Se on ihan huonompi. Diila 1.7 koodi. No miltä normaalisti skrimipäivät näyttää? Päivä yleensä aloitetaan sillä, että porukka tulee toimistolle joku pari tuntia ennen scrimejä, pelaa soloduuta, syö noin 45 minuuttia parikymmentä minuuttia ennen scrimejä, niin käydään vähän päivää läpi, että mitä halutaan tänään niin kuin treenata tai mikä on niin kuin vähän päivän agenda. Siitä mennään scrimeihin, jotka on 4-5 peliä. Euroopassa yleisesti 4 peliä tai alemmilla taas olla. Joka sitten on yleensä niin kuin semmoinen niin 5-6 tuntia. Täällä ollaan sillä, että joka pelin välissä on joku 15-20 minuuttia taukoa. Agendana on ilmeisesti ollut vähän harvemmin nyt skrimejä, niin onko tää otettu jotenkin tänään huomioon? Vähän niin kuin just, että herätellään sitä meidän niin kuin systeemejä, että katsotaan, että muistaako että miten me pelataan yhdessä. Meillä on aika tarkat systeemit, että miltä meidän pelaaminen näyttää. Mä tykkään just niin kuin luoda niin kuin tiimille semmoisen identiteetin, että katsotaan, että muistaako äijät. Käydään sitä läpi ja se on niin kuin vähän tärkeä mulle tänään. Ilmeisesti nyt kaivattaisiin jotain niin kuin esimerkkiä Joo, valmiiksi, niin minkälaista juttua käydään läpi tässä? No siis mä yritän etsiä sitä tiettyä kohtaa, mutta Nongshim, joka on paljon heikompi tiimi, niin voitti eilen Kootata vastaan, joka on Korean yksi parhaimpia, niin käydään vähän läpi, että mitä Nongshim teki tässä pelissä hyvin, se on tossa myöhemmin. Niillä on tosi hyvät setupit noiden neutral-objektiven ympärillä, että käydään niitä vähän läpi, että miten niin kuin tosi paljon heikompi joukkue voi oikeasti just voittaa, upsettaa vahvempaa joukkuetta vastaan. Et niillä oli tosi hyvä ymmärrys tietyistä tilanteista. Käytetään niitä läpi. Meidän pitää pelaa hobbyvein. Meidän pitää. Meidän pitää pelaa. Kyläkin must go vein. Se on pakko olla. Kassari. Mä kerron vihulle, että koitteko laittaa kanssa, niin tarvitaan vähän präkkiä. Plus 3-1. Jos Janne alkaa täältä... Tää oikeesti hakee musiikkaa, niin saattaa mut aloitellaan 4-5, mulla on vähän kestloja. Siis miten äijillä on niinku näin haijalla game? Mä en oo nähnyt yhtäkään tällaista. Mitä helvettiä? Ei oo keltaisessa sänkissä. Niin, ja mikä takia Volmax Masterina on vittu full Chalvo pelis. Mun peli, Koska mä käppään niitä. mun peli, full Master, full vitun autofill vittu. Niin ja sä höit niillä. Jep, mä hävin niillä. Joka peli saa joko vitun 3 AD-meiniä ja vittu full on fucking Master. Tai mennä. Joo. On kyllä paha aina. Miksi sä tulet täältä videolle? We're opening some package. Ensimmäinen Frogadier, tuttu ukko. Patrat, nähty ennenkin servulla. Skrelp, ihan kivan näköinen. Quilladin, no näin mä tykkään siitä. Ninetales, ihan jees. Joku trainer-kortti. Tauros. Holo Pumpkaboo. Special Red Card. Hei, sieltä tuli ensimmäinen Mega Gallade EX, tällainen perus normihitti. Paljon yksi, vaikka maksaa. Joku 675. Remoride, Slicko, Emolga, jep. Siisti. Avalu, joo. Sudowoodo, Emma, Beldumi. Itse tykkään tuosta. Crobatta, ihan siisti. HH Holo. Ei tullut mitään siistiä tällä kertaa. Itse Charlie. Äijällä vetää ihan paskoja pulleja. Jep. Hyvä nää nimet, mitä tää sanoo ja mitä ajuu yhdestäkään. Sama. Missä on Gen 1 Pokemonit? No toi on Gen 2 ja siinä on Gen 1 Vulpix. Toi on Gen 2. Toi on joku Gen 7 tyyli. Hei, siinä on Gen 2 taas. Joo, Delibirdi, Gen 2. Roaki ja Holo. Hei! Sieltä tuli. Onks tää? 50 senttiä. On se varmaan
ja Holo Energy, mut hei, Metang AR. Jep. Hullu osuma. Mikäs tämä on hullu? 2 euroa. 4. En mä tiedä, mä en oo kattonut näitä hintoja. Eli paska maksaa 7 euroa ja saatiin melkein omat takas siitä. No. Iso pulli, iso pulli. Selkeetä. Tärkeintä on, että on hauskaa. Tärkeintä, että on hauskaa. Tärkeintä, että pääsee uhkapelaamaan. Hei, siinä on mais saada kalleita kortteja. Ja ei tullut mitään. Mutta on vielä viimeinen pakka. Last chance. Jep. Vika chanssi redeemaa kaikki. Mikä on niinku arvokkain, mikä voi tulla. Se on joku 600 euroa. 600. Joo. Aa. Joo, mutta tää on ihan uusi setti, niin tää on muutenkin aika mid-setti. Siinä on vaikka 4 hyvää korttia. Saatiin just. We got jack shit. Hei, 1 Metan AR. Hei, onnittelut. Kiitos, kiitos. Näistä saa melkein dekin. Jees. Paljon tuli profit loss. Profit loss. Kun tää ei julkaistu vielä, niin hei, se on 10 kortti. Jumalauta. Eli Mitä paljon maksoi 5 pakkaa? 5 pakkaa oli 30. Okei. Eli about sama kuin CSGO-keisseissä. Käytännössä. Joo. Joo. Voittaja. Mitä meillä tapahtui täällä äsken? Veit, oliks toi meidän viho? No, niillä oli vähän dim caps. Ne muutti sitä vähän. Se on kyllä aika jos LCK on liikaa vertaa tuohon EVC, niin taso on aika erilainen. Taso on aika erilainen, mutta mitä niissä peleissä tapahtuu, mun mielestä on tosi samanlaista. Mun mielestä nyt meta on mennyt tosi bot-kehin niinku centric. Silleen, että niinku just botti-dive ei just pitää olla tosi tarkkana niinku jokaisesta bottitimerista. Ja tää on niinku taas semmonen hyvä esimerkki siitä. Me ollaan puhuttu siitä, että kun ollaan edellä, annetaan sitä vihreätä valoa, ja miltä se pitäisi näyttää. Clueless. Lähti sähkät GG. Mikäs korjata nää skrimeissä? 5-0. Onko helppo vielä? Totta kai. Mikäs puoli me halutaan? Varmaan meillä on mututuntuma sanoisi reili, mutta mennäänkö papualle? Ja varmaan pärjäätte loppupäivän. Mä lähden. Moro! Hei, moro siipi. Me ollaan lainaa Lassi sellaiset myöhemmin, niin me tarvitaan Skarnervän. Okei. Ota vielä se board. Mut tää saattaa olla peli, missä jos te saatte yhdenkin hyvän treinin botissa, niin te voitte insta-diveen noin. No. Ja sitten toinen juttu, että ei ole taaskaan skrimattu hetkeä, niin vasen painaminen. Se, että me painetaan teetä ja mietitään tempoa, on aivan jäätävän broken asia. Jätetään vaan Jarvan aukio. Mä mietin, että Jarvan auki ja Pantheon bänni ja sit vaan first pickaa Jarvani. Ja sit jos viihut menee varuksen, niin sit meillä on Jarvanista vastaan ja me voidaan itse pikkaa Jace vaikka, tai sitten voidaan viedä se drafti mihin tahansa suuntaan me halutaan. Tässäkin on niinku tosi miten kehvoa, käytit pingiä, niin sillä, että me ollaan puhuttu siitäkin jo paljon tiiminä, niinku pingien käyttäminen. Okei, viihut bäntä, sorry annan. Eli sitten siellä on Jarvani Nocturne, onks Nocturne semmonen gigabroken mörkö? Vaikka jäätiin jälkeen taas, niin puhuttiin siitä, että miten päästäis takaisin peliin. Aloitetaan tästä. Kaikki tietää, että mitä tapahtuu, kun Jarvani tekee tämmösen jänkin. Et Jarvani säkkää tästä varmasti. Tiedän, että Tipu tietää tän, mutta niinku, että kaikkien muidenkin pitää tietää tää. Mut niinku anyway, sä tulet tekemään sen niinku sen liikkeen, sä tulet tekemään aina sen liikkeen tänne, koska sulla ei mitään muuta tekemistä, sä oot työtön, right? Go, go, go! Siellä on Rumblekin, mut en mä tiedä, musta tuntuu, että Kasante Rumble on vaan hittaalta. Haluatko me olemme pelaa Xini Wukongia vai Wukongia Xini? Riippuu mikä kanssa, jos pelaa joku karva tai vastaava, niin sit niin, jos ei niin kuin... Siellä on Karma, No, siellä on Serafine, siellä on Senna, että sieltä saa niinku jonkun... Me voidaan first pickaa myös Karma, sekin on yksi, että first pickaa vaan Karman. Kehu tätä supportivää hahmoa, niin voi tehdä. Supportille 0-3. Eikä oikein. Yksi juttu, mitä me ruvettiin tekemään myöhemmin paljon paremmin,
mutta alussa ei tehty sekoituspaniteissa. Mitä me käytetään meidän CDC:tä, mutta taas me jotain vähän ongelmallista. Eli sit se idea olisi nyt, että me otetaan joku Esa Karma trade Oriannasta. Sitten me voidaan myös pikkaa Rumble 3:lla, sekin on yksitoinen. Mä tiedän, no vähän. Rengetaanko vaan Wukongia ja sitten otetaan joku Rumble Wombo Combo. Eiks Kasantikin on nyt poissa? Eiks Rumble on vaan vitun broke? Siellä on Ornille. No mut sitä kiinnostaa. Varni on tyyli Noben. paras. Mun mielestä Aurora Flexia tosi hyvä. Ai niinku instana level 2. Joo, mitä poppi. En mä tiedä mitä se teki tässä pelissä, mutta mitä se voi tehdä, että se tekee vaan kannattavaa tuonne seuraavaksi. Tää taas tekee olla. Kerro lyhyesti, mitä käytiin läpi äskeisessä palaverissa, kun kameramies hoiti hommansa hienosti ja poisti koko materiaali. Katsottiin, että miten poppyä vastaan pelataan, että miten bot-diveä vastaan. Että vihulla on semmoinen niinku pressure-linja botissa, että ne tulee niinku diveämään meitä aina ja mietittiin ratkaisuja, että miten me voidaan niinku kikkailla sitä vastaan. Ja, kyllä me sieltä löydettiin niinku ratkaisuja. Se on vähän silleen, niinku, että viholliset on semmoisella vähän niinku all or nothing meiningillä, että jos ne saa sen botti-diven, niin ne voi pelaa tätä peliä, jos ne ei saa, niin se on meille hyvä peli. Tuossa pelissä niin me ei osattu reagoida siihen, mutta tulevaisuudessa osataan, niin eiköhän seuraavat tuolet parempi. Mikä fiilis jengillä yleisesti tuntunut olevan tänään? No vihdoinkin kun päästään videopeliä painelemaan, niin kyllähän pakko hymyillä, ei tässä muuta. Itselläkin on tosi hyvä fiilis nyt, että pääsee vihdoinkin pelailemaan. Otetaan nopea viimeinen ja sitten mennään tekemään rakkautta. Nopea viimeinen ja tekemään rakkautta. Ja mitä sä et kuullut tosta? Mitä on kehvo ruokalini? Lasagne. Arvosana 4/5. Joo, siis otetaan vaan Wukong ja sit me voidaan aina treidata noit botlanepikit. Wukong ääniä alkaa. There it is. And there it is. Colin puhuu, että vitsi Ulle on hyvä. Okei. Maisilta. Se sanoo, että se... Mut ne on hävi just G2:lle. No niin, hän pelaa vitsi. Se protestoi. Jes protestoi. kivet kameramiehelle vielä ennen vikapeli. Ei vittu oota, pitää ottaa uusiksi. Uusi Annieskini. Kupar. Toi tuli videolle vielä. Ja siellä voi ainakin niin explode. Mistä? No. Tää ei ihan kuistilla. Oh. Tää on uusi skini. Tää on paljon hieno skini. Eikö siis kehvo? Oli vähän ujoa kyllä niille. Yksi niille alle. Positiivisia juttuja pelistä varsinkin early gameissa ja 15 minuuttia, niin fighteissa oli tosi hyvät komps. Päiväfiilis 3 sanalla. Vois mennä paremmin. Aika hyvä. Päiväfiilis 3 sanalla. Aika paskasti meni. Aika hyvä. Tuli vielä nopeasti. Nille. Päiväfiilis 3 sanalla. Pistit kyllä paha. Siinä oli kyllä 3 Ja sanalla. sit Päiväfiilis 3 sanalla. Vittu, mitä paskaa. Siinäkin on 3 sanaa. ei lappa. Okei. Päivä 3 sanalla. No, kyllä tää tästä. You know what to do. Nyt alkaa solokio. Päiväfiilis 3 sanalla. Vitun hyvää suoritusta.